Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tuomon mullistavan videon pariin. Ja nyt tässä näette, että meillä on tässä taas fani kirje unboxausta. Oi, kortti sitä mennään lentää. No, ei paikka siinä. Ja mulla on tässä aluksi teille pientä päivittelyä. Elikkä siis mullahan on nyt semmonen juttu, että Tuomo on käynyt parturissakin muuten. No niin, mutta asia nyt. Elikkä mulla on nyt puhelin rikki. Mä voisin itse asiassa kääntää, että mä voisin kuvata omaa rumaa pärstään. Oi saatana, mitä flashbangia sieltä tulee. Ja mulla on kamera tai puhelin rikki. Ja siitä syystä mulla ei ole kameraa tällä hetkellä. Joten se haastevideosarja on nyt jäässä, kunnes mä saan mun puhelimen huollosta. Mulla on sitä materiaalia siinä jo valmiina, että kunhan vaan jaksatte odottaa. Siinä menee vielä noin viikko tai alle 2 viikkoa ennen kuin mä saan sen. Mutta mä oon hyvin pahoillinen, että mulla kävi nyt näin surkeesti. Ja sitten vielä toinen asia, minkä mä haluan näyttää, niin 666666. 6666 tilaajaa. Ja mä olen teille kaikille 6666 tilaajalle erittäin kiitollinen. Ja toivon, että tilaatte kanavani, mikäli olette sitten vielä tilanneet. Ja kattokaa niitä videoita. Mutta nyt asiasta ahteria, eli lähdetään katsoa tätä. No mutta sitten se siirtää täällä jää tähän. Mulla on muuten pöytä suhteellisen siisti tällä hetkellä. Elikkä tässä ensimmäisenä meillä on Semsalla kirje. Moi Mr. Tuomo, koska pidetään ne lanit? EAS on paras ja Jonnet. Rakkaudella Semsa. Elikkä Semsa. Ja tuohon osoitteeseen tässä fanikirjeitä voi lähettää lisää, mikäli kiinnostaa. Tämä on oikein hieno muumi. Semsa on lähettänyt mulle näitä muutama näitä muumikortteja, mutta ei siinä midi. Siirretään tuosta noita juttuja vähän, että saadaan vaikka tuonne sängylle istumaan. Ja niin mä itse tällä hetkellä mä kuvaan webkameralla tätä. Mä en tajua, miksi mä en eilen tajunnut tätä, että mä voisin webkamerallakin kuvata tätä juttua. Mutta nyt me sitten kuvataan. Mä oon vähän hämmentää, että mitä niin kuin tälle kirjeelle on tapahtunut postissa ihan oikeesti. Siis täällä on reikä pohjassa, tää on ihan niinku fucked up tää kirje, mutta otetaan tuota lappune ensin. Ei anneta sen häiritä. Hyvä kun mä voin lukea tuon tuosta näytöltä, kun mä saan asennettua tuon itse. Ei nyt mulla sormi edes. Moi Tuomo! Lähetettiin sulle ES ja 40 senttiä. Oot tosi hyvä tekemään videota ja tykätään sun videosta tosi paljon. Terveiset ES-kissalle. Terveisi Hasti. Hastille oikein paljon kiitoksia ja terveisiä sinne päin. www.youtube.com/oy/hasty. Käykääpä tsekkaamassa YouTube. Ihmeessä. Ja ei, nyt mä tajuan, minkä takia tää teidän ES on vähän vaurioitunut postissa. Mutta kyllä tän tästä juo vielä. Panttia tästä, 15€ panttia tätä en varmaan saa enää oikein. Ja mulla on vähän semmonen huono käsitys tästä, että se teidän 40 senttiä on taidut mennä kuule nyt ihan postin koska postin haltuun, koska täältä paistaa päivä läpi täältä teidän kirjekuoresta. Mutta ES:stä oikein paljon kiitoksia. Laitetaan sitä tyhjä kirjekuori. Missäs mulla on roskamander? Tuolla tyhjä kirjekuori roskikseen ja lappusäästö. Mä säästän nämä kaikki laput. Mä ajattelen, että onko mukava parikymmenen vuoden päästä lukea lisää näitä lappuja. Sitten se olisi varmaan aika ebin. Tässä seuraava. Lunastus. Hetkinen, tässä ei ole kirjekuorta, mutta siis tää on vissi jotenkin lunastamalla lähetetty mulle. En tiedä nyt. Otetaan lappu tuolta ekaan. Täällä on kotetaan kortteja sisällä. Käännetään se noin. On helpompi katsella sitä. Morjesta vaan, Tuomo. Morjesta. Ajattelin lähettää sulle vähän postia. Kirjeen sisällä sinulle tarra, kortteja ja rahaa kypäräkameraan. Terveisin, subaajat. Murekas 11 ja Oikka 66. Pääseekö tämä fanipostivideolle? Kyllä. Kaikki pääsevät fanipostivideolle, jotka kirjeen lähettävät. Se on aivan varma. Otetaan täältä näitä pelikortteja. Oi, täällä on taas näitä Pokemon-kortteja. Persia, Likitung. Nää on näitä uusia Pokemon. Täällä on näitä vanhempia. Näitä uusia. Mä oon niin old school näitä Pokemon. Snorlax. Snorrov. Ja mä oon aika old school. Mulla on vaan näitä vanhempia Pokemon-kortteja.
Hetkinen, tossa on Pokemon-kortit, ja mitäs tässä on? Hirviöt. Tämmösiä mä en koskaan nähnyt. Hei, onko nää? Ei. Nää on jotain ihan... Mä ajattelin, että nää olis ollut Runes of Magic-kortteja, mutta ei nää ollutkaan. Mulla ei ole tota... Hei. DC:n tarra. No kiitos. Mulla ei ole näistä korteista mitään hajua, eikä näistä hirviökorteista, mutta Pokemon-kortit ovat oikein tuttuja ja niillä on pelattu aikoinaan oikein paljon. Suuri kiitos näistä. Otetaan ne hyllylle tonne kohta kaveriksi. Ja... Täällä lähetitte mulle pala jäätelötikkua. Sitten täällä on vielä 10 senttiä. Oikein paljon kiitoksia tästä. Se menee meidän kypäräkamerahankkeeseen. Tulis kypepyyntö äsken. Nyt on tässä kypepyynnöstä muuten. Mulla on taas varmaan 200 noita musta kypepyyntöjä. Mutta mä en vaan valitettavasti voi hyväksyä. Mulla ei niinku... Siis vaikka te... Vaikka siis tota... Suurin osa teistä olisi varmaan tota oikein mukavaa porukkaa, mutta... Kun tätä trolleja on niin saakelin paljon, mä en niinku voi sille mitään. Mä ennen pystyin hyväksymään niitä, mutta nykyään se on pelkkää trollausta suurin osin. Pahoittelen. Joku on lähettänyt mulle ESN. Tääkin on varmaan mennyt postissa vähän littanaksi. Oikein el bueno. Ja sitten katsotaan mitäs muuta täällä on. Täällä meillä on lappunen. Oho! Lappunen löysi nyt muualle. Avataan lappunen. Ja tossa onko vaan jotain käynyt. Kaunoomaan huone tässä. Moro Tuoma, ajattelin lähettää sulle kirjeen, koska tykkään sun videosta. Lähetin sulle isäntäavaimen perään. PS, älä lopeta videon tekoa. No en varmasti. Oi Slender! Aika hieno. Terkkuja ES-kissalle. Terveiset menee perille. Terveiset Slender ja Jere. Mä en tota koko nimeä kerro, koska mä luulen, että se ei halua. Mutta Jerelle oikein paljon terveisiä siihen suuntaan. Ja kiitos sitä kirjeestä. Reima, täällä vielä tää isäntä avaimenperä, vai mikäs Lutzenit avaimenperä se olikaan. Oikein paljon kiitoksia siitä. Ja tyhjä kirjekuori. Otetaan seuraava tuosta. Oot paras Tuomolle. Täällähän on tavaraa. Ohoi, täällä on kissalle ruokaa. Ossille ruuat ja Tuomo sanoi Ossille minulta terveisiä. Terveisiä Sappana. Joo, Sappanalle oikein paljon kiitoksia. Ossi varmasti tykkää tosta ruuasta. Täällä on vielä tota joku... Täällä mitään muuta enää. Kirjekuori. Ja täällä on. Tuomo, lue ekaksi lappu. Täällä on lappu. Vittu. Se näkyy aika huonosti. Moi Tuomo, oon yksi sun faneista ja haluaisin kysyä, voitko... Ottaa mut kypekammuksen, se on annut sulle 1 euro. Koska autos on saamaan kypäräkameran. Jatkuu. Ja anna sulle yllätyksen, niin en kerro enempää. Sappana 1234567, go ja tilaa mun kanava. Menkääs mä tsekkaamaan Sappana 1234567. Laitetaan lappu tuonne. Mitäs täällä on? Euro! Oikein paljon kiitoksia. Ollaan taas lähempänä kypäräkameraa. Kompassi! Hei, toimiikohan tää niinku ihan oikeesti? Ei, nyt pitää tutkailla tätä näin. Se on ihan minimaalinen kompassi. Haluat vielä jotakin. Kastain kortteja. Onhan kohta... Joku korttivimma tullut ihmisille. Mitä viiduja nää on? Nää on jotakin jalkapallokortteja. Näistäkään mulla ei ole mitään hajua, mitä nää on. Onko nää niinku pelikortteja? On nää jotain pelikortteja, koska näissä on voimat ja kaikki. Oikein paljon kiitoksia niistäkin. Mennäänpä seuraa. Hei, täällä on peli. Tuomokaski. Hei, ES. Oikein paljon kiitoksia. ES. Ui saakeli. Täällähän on legendaarinen peli. Katsotaan mikä tässä on. Aika hieno, aika hienosti piirretty timanttihakku, täytyy myöntää. Moro Tuomo, tässä olisi sulle jotain hiluja mun taskun pohjalta, joku random peli, minkä löysin kaapista. En ole koskaan ladannut sitä omalle koneelle, koska oli ennen niin paska kone.
Olen katsonut sun videoita kauan ja aina vaan paranee. Toivoisin enemmän CSS ja LAN-videoita. Jos ostat CSGO, niin laita ihmeessä niitä. CSGO-videoita voisi tosiaan laittaa. Sitä pyydettiin tosi paljon multa. Terveisin te Jukve tai te Jakve. En ole nyt ihan varma. Oot paras. Kiitos siitä. Ja pelinä, mikä on mulle... No otetaan tämä tästä. Jännitetään teitä vielä. Täällä on joku kolikkojuttu. Miten tää toimii? Täällähän meillä on... Euro 10, ylläri. ES rahaa. Mutta itse asiassa on kypäräkameran rahaa, teidät laitetaan ne sivuun. Ja mikäs... No niin, terve taas. Mä pahoittelen, että toi video katkas tossa vaiheessa. Mulla ei oo mitään hajua, miksi se katkas sen. Mutta mä tiedän ainakin tuon yhden kirjeen, elikkä... Tässä kirjeessä oli sisällä... Tom Clancy's Splinter Cell. Ja tää on oikeesti, tää on ihan vitu hyvä peli. Mä oon pelon tätä pienempänä ihan saatanasti, vittu kun heijastaa. Noin, se näkyy about hyvin. Ja tätä voitais striimata tätä peliä. Tää on nimittäin ihan vitun legendaarinen peli. Mä valitettavasti mä en muista sen lähettäjän nimeä, koska se... Mä en tajua edelleenkään, miksi toi webkamera pätkäsi tuossa kohtaa, mutta... Lähettäjälle oikein paljon kiitoksia ja terveisiä siihen suuntaan ja... Voit ilmoittaa vaikka chatissa, kuka olit. Tai siis kommenteissa, kuka olit ja minä kiitän edelleen. Mitäs vittua äsken tapahtui? Mä en niinku yhtään huomannut, että mun webkamera lopetti nauhoittamasta yhtäkkiä. Vitsi. No, mä lopussa, mä en tiedä montako kirjaa. Mulla jäi ehkä yksi kirja tosta välistä. Saatana. Vitun webkameraa. Nyt ne on niinku unboxattu jo. No, nyt täytyy sanoa, että anteeksi. Suuri anteeksi pyyntö. Vittu, saat webkamera. Paska. Lyön sua. No, mutta jatketaan nyt silleen, ettei valitettavasti voi mitään, en tiedä. Elikkä tässä meillä on Jeppisi Onneilta. Random V-logi. Käykää tsekkaamassa random V-logi ihmeessä. Tämähän viime videossa tuli jo tutuksi. Elikkä ROBI KIRJOITUSSETTI! Amis Tuomalle kouluvälineet. Ja meillä on oikeesti vikassuksi näitä attoaineita yleensä. Ja mä lupaan, että mä tuun käyttämään tätä siellä. Mä lupaan teille. Suuri kiitos Jeppisi Onneille. Nyt meillä on täällä Lappunen. Oi saatana, siellä oli tavaraa. Morjesta Tuomo, ajattelin lähettää sulle postia, koska niin mahtavaa jätkää, että perkelee hyviä videoita. Eli ei muuta kuin keep up the good work ja Ossille terveisiä. Tosiaankin, tässä sulle vähän rahaa kypäräkameraa valtia, pieni yllätys. Terveisiä Jeppi, se on nyt. Pitäis käydä katsomassa meidän kanava Random Vlog, jos mahdollista, niin tilaa meidät. Random Vlogi. Ja täällä lukee Mr. Pahoittelen, unohdin sulkea kaapiamme, niin morso pääsi syömään palasen. Ai ai, muistakaa pitää he kaapit kiinni, ettei morso syö teitä. Meillä on täällä kuitti. Robin kirjoitussetti, joo. Sittarista näköjään ostettu. Sitten meillä on täällä... Hesen 6 euron salaattia takana lukee vähemmän kaloreita. Oi, mä arvostan, että pidätte mun linjoista huolta. Lukitte vähän rahaa, mutta sen mä jäi missaamaan tästä, mutta ei se mitään. Oikein paljon kiitoksia Robin kirjoitussetistä. Hei, Ossi on tuolla. Kuvataan Ossia vähän. Ossi! Hei, kato Ossi, mitä mulla on sulle. Missä on Lats? Ei mikä ikinä olikaan. Ossi, kato! Ossi, kato! Ruoka! Kss. Ossi! Meillä on ruoka! Syö se! Onko hyvä? Ei vissi ollut oikein 5/5. No mä takaan, että Ossi tulee nauttimaan tuosta ruoasta. Otetaan tästä seuraava. Täällä meillä on... Hop, pitkä, tässä on vittu. Moro Tuomo, ajattelin pistää sulle kirjeen kanssa. Lähetin jokunen viikko sitten sulle ne alemakasin sukat. Ei vissiin tullut perille. Kyllä ne tuli perille. Enkös mä unboxannut ne jo? Mun mielestä mä unboxasin ne viime videossa. Joo. Mutta tässä sulle vähän rahaa. Saat pistää rahat kypäräkameran hankkeeseen. Tässä sulle OP Pokemon kortti, joka pöllin kaverilta 10 vuotta sitten. Kusipää homo. Sitten Nugetilla... Nugetilta paljon terveisiä. Nugetit terveisiä takaisin. Oikein paljon kiitoksia. Muistat sekata mun Pentakill YouTube-kanava. Mr. K. No, Konna. Tai O on 0. Ja Nugetin CSS-videot kanavalta
NuGuIPP. Pidä tuoma lippu korkealla ja muista tehdä lisää Minecraft-videoita. Terveisin Mr. Konna. Oikein paljon kiitoksia Mr. Konnalle. Täällä meillä on tota Pokemon-kortteja. Dark Hypno! 550 HP-ta, Psypunkki, 220... Vittu tää on hyvä tää kortti! Mulla ei oo ikinä ollut näin hyvää Pokemon-korttia. Vittu kiitos tuosta. Tuohan on ihan perkeleen hyvä. Täällä meillä on joku kolehti. Ei vittu! Lisää trollfaceja, saatana. Paljonko täällä on vittu? Kolme senttiä! Oikein paljon kiitoksia kolmesta sentistä teille. No niin, se on siinä. Se on seuraava kirje. Oho. Tähän vähän kaikkea. Ui, possu. Minecraft possu. Se on satulakin selässä. Valmiina ratastamaan. Kiitos siitä. Hei, täällä on pallokin. Tuomon näköinen ilmapallo. On kyllä aika legit. Hei Tuomo, ajattelin lähettää sulle postia, mukana tulee jotain rääsää. Possu tein koulussa. Tsekkaa vaan mun YouTube. Sipsimursu. Steami tuppala kebab. Tuppala kebab kebabilla. Mun läppärin altti, se irtos. Ole hymiöfriikki, musta ei vedä paljon ES. Kiitos tästä altista oikein paljon, sitä voi painella. Oikein paljon kiitoksia tästäkin kirjeestä. Sitten mennään seuraavaan kirheeseen. Ja sitten täällä on Trollface. Moi Tuomo, ihan nekaks haluan sanoa, että teet tosi hyviä videoita ja laitan kirjeessä rahaa. Jolla saat ostettua Esaa tai mitä haluat. Sun Uboxin videot on mahtavia plus Minecraft-videot PST, muuten Room Setupi. Se voitais muuten tehdä. Olis kiva nähdä millaisille systeemeille tehdään sun mahtivideot. Käy tsekkaa mun YouTube-kanava Mr. Jerppanen. Käykää tsekkaamassa. Teet kai tästä video YouTubeen, totta kai. Mukana New Yorkista ostettu postikortti. New Yorkista ostettu postikortti. Oho. Tämähän on kaukaa ostettu postikortti. Kiitos siitä. Sitten täällä on tämä vielä joku. Tulen tänne sieltä. What is the point of this? Varmaan nämä rahat oli alun perin siellä sisällä. Euro. 65 senttiä. Oikein paljon kiitoksia näistäkin. Laitetaan sivuun, meillähän on kohta kypärä. Hei, täälläkin on peli. FIFA 06. Mä en tota hirveästi urheilupeleistä kiinnostaa, koska näytänkö mä siltä? Ei, mutta mä oon tota NHL:ia pelannut joskus, mutta jalkapallopelejä en oo kyllä ikinä pelannut. Kuin Red Bulli. Red Bull muuten pärisee paremmin kuin ES. Vai Ville 28. Oikein paljon kiitoksia Villelle. Moro Mr. Tuomo, ajattelin lähettää sulle fanipostia. Tässä sulle Red Bull pelkiä Fifanolla kutonen. Tee Fifasta video ihan läpäällä ja toivottavasti pääsen unboxausvideoon. PS voisit lisätä Skypeissä kontakteihin ja katsoa YouTube-kanavaa Ville 28. Oikein paljon kiitoksia. Se katkaa sun Villen YouTube. Ja postit loppuivat tältä erää ja... oho! Heitä tässä tohon noin itse asiassa. Postit loppuivat tosiaan tältä erää ja... lähettäkää lisää mikäli kiinnostaa ja... sanotaan ensi kertaan, morjes!